Eli olemme täällä Helsingin Albertin kadulla Sepän Viisarin kellokaupassa ja vieraana on kellokauppias Jussi Seppä. Ja tässä pöydällä on 5 erilaista kelloa. Pyysin sua nostamaan tämän tyysiä sun mielestä ja sä itse koet, että on liikkeen arvokkaimpia tiukuja. No sanotaanko, että ei välttämättä arvokkaimpia, mutta sitten näissä on semmoisia klassikoita. No kerro vaikka alkuun tästä Hublotista. No Hublottihan on semmoinen suhtkot nuori merkki ja tota niin, on sanotaanko tänä päivänä Suomeen tuli nyt jälleen myöksi viimeisimpänä tämä Westerbakki ja tota, on semmoinen todella nouseva trendi. Sen takia halusin ottaa sen tuohon, että Hublotti on merkkinä semmoinen tosi tuota, ne on satsannut mainontaa ja muuta, että se on, siitä tulee olemaan vielä semmoinen kova merkki tai semmoinen aika yleinen myyntiartikkeli varsinkin nuorten porukan keskuudessa, että jakaa mielipiteitä tuon muotoiluun, että siitä joko tykkää tai ei tykkää. Siinä on keramiikkaa ja rosekultaa yhdistettynä toisiinsa ja tota, vaatii käyttäjältä tietynlaista, tuota ei voi piilottaa oikein ihan alle. Sanoit, että hinta on oma luokka, mitä tuommoisen OVH on? Se on siellä 38 000 euroa. Ja sitten seuraavana tässä on, no tämän mäkin tunnistan, joo. Rolexin suppari teräskuu. Mutta se on klassikko. Onko tämä semmoinen yleinen, mitä tavallaan... Todella suppari haluttu on. Ja tämä kyseinen väritys. Nimenomaan tuo kyseinen väritys, että muun muassa räppärit on näitä ostanut sekä mustana että molempina versioina, että varsinkin tämä sininen on se klassikko. Ja tämä on myös semmoinen, joka... johon ei aika pääse puraseen. Ei ikinä pääse aika puraseen. Ja tuota, on hyvä tuota, vaikka flipparillekin, että tuota, sit saa aina hyvän hinnan ja arvon nousu on taattu. Missä hinnoissa on suppari? No mä voin vertailun vuoksi sanoa, että silloin kun mä aloitin tämän liikkeen ja tuota, kun mä rupesin myymään näitä rolleja, niin ton hinta on, se on lähes tuplaantunut. Okei. Okay. Että se on, sitä ei niin kuin aika puraseen. Kyllä. No sit löytyy tämmönen, kun sulla kassakaapista todella makee kirjan on, näköinen joo, ja boksi ja sitten Zenit. Sit tässä on vielä se, miksi mä halusin sen nostaa, niin puhutaan Zenitistä merkkinä, niin se on vanha merkki. Ja sitten tässä on legendaarinen koneisto, kaliberi 135, mutta mikä tekee tästä vielä hauskaksi sen, että tää on vuodelta 57, tää on suomalaisilla papereilla. Mm-hmm. Et tässä on säilytetty kaikki dokumentit ja sitten alkuperäiset noin boksit. Tähän voisi joku luulla, että tämä on pienimuotoinen virsikirja tai joku tämmöinen joku matkaraamattu suurin piirtein. Että tämä on aika hauska siinä mielessä, mutta se tosiaan, miksi mä haluaisin nostaa, niin tämä koneisto on tässä niin legendaarinen, tämä Calibre 135, että tämä on erittäin arvostettu. Pitää aikansa. Kyllä. Ja sitten näiden hinnat on kans maailmalla, niin on tosi kovissa hinnoissa. Anna jotain osviittaa. No, tämmöistä kultaisesta pyydetään tässä kunnossa näillä dokumenteilla, ei käytännössä nyt ole paperilla, mä en ole nähnyt kyllä, en muistakaan, niin kyllä mennään pitkästi toiselle kympille. Oho. Mm. Sitten toit pöytään, mä en edes osaa... Jägerle Kulttuuri. Niin, just näin. Joo. Ja se, miksi just tämä Reverso on se, että tämä kehitettiin 30-luvulla niin polon pelaajille, eli sä pystyt kääntämään tämän. Todellinen flippaaminen. Niin tota, sä tavallaan sitten, sä pystyt käyttämään sitä joka paikassa. Just näin. Niin sä pystyt katsomaan, katso kun polo on aika kova laji. Kyllä. Niin tota, se suojastaa tätä kellon koneistoa. Ja laadultaan nämä on todella huippuluokkaa kyllä. Jäger on kuuluisa kellomiesten keskuudessa. Ja tässä on yksi semmoinen pukukello, mitä mä myyn aika paljon. Sitten tämä viimeinen Rolexi, tämä kyllä kiinnitti mun huomioon. Sulla on kaikki alkuperäiset paperit ja on, se viedään, mikä tämän tarina? Se viedään hautaa, se on mun kiipperi. 65 GMT. GMT ja tota, se mikä tässä on hurja juttu on tosiaan se, että tämä on suomikello. Ja sitten kun siinä on vielä, siinä on kaikki dokumentit, siinä on ostokuitit, siinä on sertifikaatit, sitten siinä on vielä, siinä on huoltokuitteja. Niin näin täydellinen setti, niin se on äärimmäisen harvinainen, nyt kun puhutaan 65 vuoden kellosta. Ja uskomattoman hyvässä kunnossa. Se on mahtavassa kunnossa, siinä on se patina aivan uskomaton, että et. Ja, se on semmoinen kello, niin kuin, että
Kun mä näin ton kellon, niin mä ajattelin, ei hemmetti, että suurin piirtein nukkunut seuraavana päivänä. Onko tämmöiselle laskettavaa arvoa? Noilla dokumenteilla ja muuta, niin mä yritin etsiä 6-5, niin että olisi kassakuitit ja kaikki. Sitten osa on räpelletty ja sillä, että niihin on vaihdettu tauluja ja muuta. Että toi on niin orkisyksilö, että puhutaan useammasta 10 000 vaikka on vanha kello. Mutta ajattelin, tämänkin kellon historia. Tää on, ja sitten kun tämä on vielä mun syntymävuoden kello, niin se on siinä se hieno juttu. Kassakuitissa lukee, että 600 markkaa. Joo, tästä aikaa. Se taitaa vastata kuitenkin 1 000 euroa about. Eli kun puhuttiin äsken siitä kelloarvoja tai hinnan noususta, niin se nousee koko ajan. Niin. Ja tässä mä tosiaan kaikki nämä on niin autenttiset, kun tässä mä oon kaikki päivämäärät ja kaikki kellon numerot tässä mä ja kaikki. Niin tää on niin hieno paketti. Ja tosta et luo? En. Kiitos tästä. En edes sulle.